Valtuutettu Busse Lindfors, olit huolissasi siitä, että Venäjä-korttia ei tarpeeksi käytetä Loviisassa. Mitä pitäisi tehdä? Joo, kyllähän siinä. En tiedä, tuleeko tullako käyttämään tai ei, en tiedä. Suunnitelmia meidän pitää ottaa se käyttöön. Siis siellä on tilastot kertovat sekä rajavartiolaitoksella että muidenkin viranomaisten tekemät. Eli kun viisumivapaus toteutuu, niin matkustajamäärät tulevat 3-5 kertaistumaan. Nyt parhaillaan esimerkiksi Pietarin alueelta Suomeen tehdään noin 3 miljoonaa matkaa, Vaalimaallakin rajanylityksiä noin 3,5 miljoonaa. Ja ennusteet kertovat, että nousua tulee olemaan noin 7-16 miljoonaa matkailijaa, eli puhutaan erittäin voimakkaasta kasvusta. Ja tässä, jos jossain on Loviisan uusi mahdollisuus, jos Fortum 3 kertaa ei toteutu. Valtuutettu Jarmo Sihvonen, olit sitä mieltä, että Loviisakin tarvitsisi tämmöisen Venäjä-strategian? Joo, ilman muuta, että Suomessa nämä Kaakon kulman kaupungit ovat tehneet ja myös meitä paljon lännempänä olevia kaupunkeja ja tuonne länsirannikkoon myöten Tampere, Jyväskylä ovat tehneet tällaisia Venäjän strategioita ja miten hyötyä Pietarin nousevasta ja kasvavasta talousalueesta, niin ilman muuta me, jotka ollaan tässä aivan kynnyksellä, hyvin lähellä pohjoisen pallonpuoliskon suurinta miljoonakaupunkia, niin meidän kannattaa mennä tätä tietä ja satsata tähän ja myös koordinoida näitä toimenpiteitä ja perustaa tällaista määrätietoista niin kuin etenemistä tähän suuntaan. Että myös tästä kielitaidosta voi sanoa, että se on kyllä lisääntynyt venäjän kielen lukeminen Loviisan seudulla. Että täällä luetaan, yrittäjät ovat venäjän kurssilla ja ovat myöskin satsanneet tähän, että voin sanoa, että stoit izučat ruski jezik. Ite on. Ja mitä se mahtaa olla suomeksi? Kannattaa lukea venäjän kieltä. Että näin.